Ja pyöri pissi. No niin. Taas tulee sellainen video, mitä ei välttämättä kannattaisi tehdäkään. Sä katsellaan nyt. Katsotaan ensin, että näyttääkö edes joku kamera oikeaan paikkaan. No suunnilleen. Siirrytään hippasen. Eiköhän se tuosta nyt näytä tuota pönttöä. Joo, elikkä välttämättä nyt ei tällaisesta kannattaisi mitään videopätkää tehdä, mutta valitettavasti kun teen ja sitten eroten näihin muihin pätkiin, mitä näistä tehdään, näistä Kiinan vehkeistä, niin vien ala nauraa räkättämään heti ensimmäisenä, kun puran pakettia pois ja viskelen sieltä muovipurkkia kaikkiin pois, että tehdään silleen, että annetaan jokaiselle mahdollisuus. Olkoon se sitten vaikka työmies tulee pihapuun kaatoa, sillä on likaiset vaatteet ja sillä ei olekaan ihan merkkisaha. Niin annetaan hänelle mahdollisuus kuitenkin ennen kuin ruvetaan ilkkumaan suoralta käen tietämättä yhtään, minkälainen itse vehe paketin sisällä on. Ja nyt on sen verran kokemusta, että kun vanha sanoi itsensä irti ja oli leipassu vähän kiinni, niin kun ihmettelin, että miksei se mene uudella ketjulla oikein kunnolla, niin nappasin pakoputken pois, niin se olikin vähän kahnahtanut kiinni. Nyt tulee nauhoita sijoja sieltä. Katsotaan, että onko tämä laatu mennyt mihinkä verrattuun niin kuin vanhaa. Ja täällä on tämä kuuluisa muovipullo, jos se näkyy sinne, näkyy se toiselle kameralle. Niin näitä ei välttämättä tarvi ilkkua, että mitä näillä tekee. Ottaa ja leikkaa tästä 5 mattoveitteellä halki tai jollain muulla. Niin siellä saat kätevän kaatokannun öljylle, jollekin muulle pienemmälle. Et mulla on näitä helvetin monta, uskokaa vaan, että 10 sahoista ja niitä ei ole naurettu yhtään ja heitetty menemään. Et niitä on jokaiselle ollut käyttöön. Nyt katsotaan, että mihin tää, onko tää muoviaine mennyt yhtään huonompaa kuntoa, niin katoo. Siellä on oikein kuorna rauta, elikkä minulle kaarna piikki, mutta nyt täällä on perkele 10 tuuman laippa nyt pantunna pakettiin. Ja tällainen sitten ehdottomasti tämä paketti säilyttää siitä syystä, että kato onko laitettu jo. Kato. Siis katsokaas. Tule tuolas kulta. Et onko laitettu jo? On laitettu sellainen avain, että käypi jokaiseen. Vanhemmassa mallistossa oli pienempi toi kuusiokolo, että joka otti ja hävisi. Menkää nyt avaimet sinne taskuun, että ei eritoja poikki tällaistakään kohtaa. Siirretään pappilaatikko silleen, että mikäli ja jos ja kun ja hyvinkin mahdollisesti saattaa joutua pistää niin sanotusti maitojunaan tuota. Voi veikkoset sentään. Se tulppa-avain jäi ihan toiseen paikkaan. Nyt täytyy ottaa ihan korkkaamaton
Peltti Heikki täältä ja perkele. Niitä ruveta aukaisemaan. Ohjekirjaa minä en ilmeisemminkään tarvi. Voisin kuvitella. Ai jaa, täältä puuttuu persruuvi kokonaan, millä on tää purukoppa kiinni. Et senpä takia. No, tuo se olisi kyllä kun ollaan 14 tuuman laippa, eikö 14 kun 12 tuuman laippa tuossa toisessa ja 44 vetolenkkinen ketju tässä näyttää olevan 40. Katsotaan minkälainen. Joo, mutta sentään niin ketjulle sivukiristys. Plussaa Kiinan puolelle, mikäli nyt pysyy tuota osat tasassa tartatessaan, niin pannaan nyt toi pienempi laippa siihen ja ajetaan siitä tää 40 vetolenkkinen ketju ensimmäiseen. Enpä viitti katella niitä hampahia turhaa siitä ja ruveta irvistelemään niille, että minkälaisia ne siinä on. Vaasitastaa siihen ketju kiinni ja aika lyhyt tumppi on kyllä. Kyllä tää laippa, että katsotaan. Sanoi se tohtori, mutta. Jaa. Siellä pitää olla sit pienempi vai? Nyt näette sen jopa minulta ensimmäisen kerran, että raavin kaarna raudan, eli minulle kaarna piikit tästä pois. Nää vie nyt turhaa. Oi, ja pieru tulee, niin on se hyvä, kun olisi pitänyt olla kusella. Sitten olisi voinut tulla se vanha sanonta, että kuka pieremättä kusee, se kuksimatta kuolee. Teitä se ole kuitenkaan, vaikka näinkin tapahtuisi justiin. Poika on sentään 26, että täällä on vähän pimmeetä täällä minun pajan syövereessä nyt, että mihinkäs pitiä nyt on menossa. No, näitä kun hyvin harvoin kasailee, niin muistan minä vuosisataa on viimeksi tehty. Kato, sitä ei olisi kyllä uskonut, että se meni tolleen metrin päästä heittämällä vahingossa siihen loveen. Ei tarvinnut löysätä eikä kiristää sitä. Nyt tuo pikku pikineissä ruujas, mitä suuremmalla todennäköisyydellä me joudun vaihtamaan kuitenkin molempien tankkien nuo tiivisteet, että ne kusee alle. Mutta tää on ihan helvetillinen plussapuoli. Ja heti voi vetää kaikkia muita ihmettelemättä, niin ketjun aika helvetillisen kireelle. Että ei tarvi nousta yhtään vetolenkkiä ylös tuolta. Niin kun se muutaman kerran pyörähtää, niin se on silloin jo plörppä. Onpas pien kääkäle, kyllä on tää pienempi jumalauta kuin toi vanhempi malli. Ihan niin kuin olisi. Aha. Siellä on jopa ihan eri väriset laitettu nämä täyttökorkitkin, että sinne jopa pienessä keppanassa niin pystyy kaatelemaan oikeisiin reikiin nuo aineet. Mutta sitten katsotaan, että kestääkö hän monitoimikannuni. Ja tuo on ihmeellistä, että se on leikannut kiinni, kun sillä on tullut
ajettua kolmosen seoksella kuitenkin, että miksi hän on leikannut kiinni, että sieltä on ollut vähän kyllä, oli tuossa lainassakin, mutta sinne päin ei kyllä minkäännäköisiä syytöksiä satele, että jos sinne on eksynyt vähän vähemmän öltsiä tai jotain muuta kuin sitä 3% seosta, ja se on sen takia jumahtana kasaan, niin leipassu kiinni, niin sitä en viittinyt käydä tähystimellä kattoo, että silloin olisi saanut kyllä kuvaa. Sen näki suoraan, kun otti pakoputken pois, että leipassu mikä leipassu. Tämän tulotarina tähän nyt sit on ihan toinen, että miten tää tässä pöydällä on hetken varoitusajalla, että siitä menee sitten vaikka jonkunnäköisiä kiitoksia ihan johonkin muuhun suuntaan, mutta se nyt ei kuulu taas tähän videoon yhtään mitään, ja nyt katsellaan se näin päin. Tuleeko sieltä mitään ulos, ei ainakaan bensapurkista, olisiko ykkönen nytte starttiasento tällä kertaa. Noin. Sitten se pitäisi lähteä, kun reuhtaseen. No joo. Puristuksia tai sitten takkua käynnistin. Kuten nyt näette, ketju on muutaman pyöräytyksen jälkeen jo näin, eikä välttämättä siitä, että ketju venyy, vaan se asettuu tuonne vetorissalle kytkimeen, kaluaa vähän sitä, niin tää on kyllä ihan plussaa tällainen. Jos tarvis vauhissa kiristellä. Noin. Mut nyt täytyy kyllä todeta heti, että jos sitä vähän koe sahaa tällä kympin laipalla, niin kyllä siihen on tuolle 12 on laitettava, että se on vähän siinä, että vaikka sille ei nyt niin hirveitä pituuseroja vanhempaa olekaan, mutta silti, että laipasta ton verran, niin toisella pääsee vielä vetää melkein 5 sentin risun poikki, että
Kyllä se aika paljon kuitenkin lyhyempi on. Noin paljon. Ei, kyllä siihen täytyy vaihtaa ton laippa, että. Mutta. Siinä on pantu 14 tuumasen jopa vissiin jonkun muun laipan suoja. Niin sai 14 tuumaseenkin laippaa, joo. No, sellainenkin löytyy, että. Jaa, nyt tuota. Yksi pikku homma. Pelaa jarrukin. No. Tää on nyt tän pituinen, että nyt en tiedä mitä tälle tulee. Tän eteen. Tää pitäis kyllä periaatteessa toimia. Hyvin käynnistyy. Tätä en tiedä. Mitä sen kohtalo on? Lentääkö se navetantaa? Niin sanotusti vai? Ai vai? Arvotaanko seuraavaksi täällä nyt sitten pikkupilluni jollekin? Ja jos jostain löytäisi joku männerrenkaat, niin siitä vielä tulisi saha, että tästä ei toistaiseksi ei polttoainetankki vuoja ilman putsarin sisälle 500. Eikä vilkasta, kun on niin tiukassa. Alkoon, katsotaan, kunhan pääsee tuohon ulos sitä vähän säätämään. Siihen voit panna itsesi. Kiitos toppii tolleen. Ja lähteä pois sieltä ja sitten katsomma tällä toisella koneella, mikäli tämä nauhoittaa, niin tuota jonkunnäköisen yleissilmäyksen siitä. Otetaanpa koko härpätin pois siitä ja nyt tää on, en tiedä onko mitään eroa nyt sitten kuvan laadulla, mutta nyt tulee niin kuin tulee tää näin 4K-videona, kun sellainenkin mahdollisuus on, niin ainakin täältä ruudun tältä puolelle näyttää, että aika selvää olisi tää kuva, mutta tämä oli tällainen, siinä on jo vanha niin paskasena, että se jouti 2,5 vuoden jälkeen jo jäähäkki viettää eläkepäiviään. Ja nyt annetaan tälle sitten se mahdollisuus, että tämä voisi näyttää ja kyetä, kykeneekö tämä millekään kynnelle vai joutuuko tuosta lainaa muoviosia. Näin ei hajottua käsiin. Vähän näissä tuntuu näissä uudemmissa malleissa, että sytytys olisi liian aikaisella. Se räkäsee niin hyvin takaisin tuohon käynnistimelle ja ihan niin kuin syttyisi väärää aikaa, että se sätkäsee takaisin käsille. Ja puristuksia kyllä tuntuu olevan tosi aika helvetin paljon. Että. No. Se ei nähdä sitten kuinka, mutta sillä saa kuitenkin määrätyt oksat poikki nyt. Se on morjes. No niin, ja nyt se on ainakin koesahan päräytetty. Ja pelas
ihan silleen kun pitääkin, että täällä tallista tuotuna niin kertarykäsyllä käyntiin toistaiseksi. Tankki ei vuoja, plussaa sille, ketjujarru pelaa, kaikki ruuit täytyy nyt tarkastaa heti. Heti ja tuolla tuo kriittinen kohta, millä on tuo etukahva kiinni, tai yläkahva tuosta eestä, niin se oli pikkasen löysällä, että pitäisi ottaa ilmeisesti pois ja panna sinne kierrelukitetta väliin. Mutta katsoo nyt vaikka 5-10 tankin lista, niin tuota. Sitten repii ton pakoputken auki, koska säätöihin ei taas pääse puuttumaan, siellä on ne omituiset ruuit. Ja tämä olikin tuo kuusiokolo vaan, niin se lukitti nyt kiinni tuon pakoputken suojan tohon. Että sillä ei ollutkaan mitään tekemistä ton purukopan kanssa. Että jos näki hyviä puolia, ketjujarru pelaa niin kuin pitää. Saattaapi jopa laueta siitä inertiavoimasta, siitä täräyksestä, eli se impulssitoiminto saattaa toimia. Mutta tuntui siltä, että tuo itse laipan purukopan kiinnitysmutteri täytyy uusia sellaiseen, missä olisi vähän niin kuin lukittuvaa mutteria. Eli tollaisia mulla on niin sanottuja teräslukitteisiä muttereita, samanlaisia, niin se tuntui, että se ensimmäisellä muutaman pihlajan koessahauksella niin olisi pikkasen löystynyt. Ja katsotaan nyt, kyllä tämä jonkun risun kestää, niin vetästään. Niin tämä 40 vetolenkkinenkin ketju, ei muuta, mutta kun 44 lenkkisiä on vaan tuossa ihan uusia, niin tuohon 12-tuumaseen laippaan, niin niille on kuitenkin, jos tämä nyt sattumalta pelaa, sanotaan näin, että sillä on vielä yhtä pitkä elinkaari kuin tuolla toisella, niin että silleen kun se nyt näytti ensimmäisen temppusan, niin jos se alkaa silleen pelittää, täytyy ehdottomasti kyllä vaihtaa pitempi laippa, että en tiedä painopisteestä. Mihin se sitten muuttuisi, jos siihen vaihtaa 12-tuumaisen, niin mutta tietysti voihan ton kaluta loppuun, että löytyyhän tuosta 14-tuumainenkin siihen, jos tahtoo, niin vielä uusi ne kettinkeineen, niin siitä 41-kuutioisesta toisesta tällaisesta uudesta mallista, että nämä muoviosat vaan nyt näyttää vähän sellaiset hentosemmalta. Ja vähän niin kuin kovemman tuntusta kuin mitä on tuo vanhempi malli, että katsoo nyt sitten minkälaista nämä on. Kun on kesäaika, että ei ole oikein kylmää, niin ettei käy käynnistymänä kuin toiselle reppanalle. Mutta, eihän se mitään. Palautusoikeushan sillä on sen, kun vie takaisin ja hakee uuden. Oli talli jäänyt tällainen. Kiristysside, mikä on aina puseron taskussa, mutta siellä on toinen sellainen, missä on tuo metallilukitus, että jos jotain pääsee sattumaan sellaista, että joku paikka alkaa vuotamaan, niin jos vaikka naapurin isäntä alkaa vuotamaan, niin sillähän voi vetästä kaulaa tuon kiristyssiteen, niin eiköhän ala juttu ole hiljaisempaa näin tosissaan sanottuna leikillähän melkein, niin ehkä. Joo, se nyt näytti ainakin siltä, että sillä voi jonkun oksan saada poikki. Mikäli toiminta jatkuu samanlaisena kuin tuossa koeajossa, että heti sen jälkeen, kun se sammutti suoraan niin kuin nöyrästi käyntiin kuin partiopoika. Ei mennä asioitten edelle. Tunnit näyttää, 10 tankilistakin näyttää jo, mikä hän on. Et epäilisin kyllä nyt, että onko näissä käynnistimissä käynyt näissäkin samanlainen kuin siinä 40-kuutioisessa. Toivotaan, että ei. 23-10, että 23 sehän on
Likimain tuota 5 kuukautta ja 5,5 kuukautta vanha saha. Että melkein käytetty jo. Joo. Mun täytyy sanoa valitettavasti uudestaan se moro, että minä kyllä jatkan tämän tuohon toiselle pätkälle. Toi, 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 toi.